Puuovien kunnostus Jos maalatulle puupinnalle tulee kolhu, sen kunnostus on vaivatonta oikeilla välineillä ja työohjeilla. Ensimmäinen työvaihe on maalin poisto. Hio maalia pois oven pinnasta seuraavilla tuotteilla. Hiomatuki, P60 tai P80 Jepuflex. Tässä käytämme hiomapaperia P80. Leikkaa hiomatukea varten sopivan kokoinen siivu hiomapaperia ja käännä se hiomatuen ympärille. Koko oven pinta täytyy hioa, jotta maali tarttuu hyvin joka kohtaan ja maalipinnasta tulee tasainen. Hio maalipintaa tasaisilla edestakaisilla hiontaliikkeillä. Kun oven keskiosa on hiottu, jatka oven reunojen hionnalla. Ensimmäisen hionnan jälkeen puhdista pinta pölystä harjalla ja rätillä. Kun olet varmistanut, että pinta on pölytön, voit levittää tasoitteen. Levitä tasoite metallilastalla levitä tasoitetta sen verran, että pinta jää hieman koholleen. Tasoite hiotaan oven pintaan asti. Käytä tasoiteen hionnassa karkeudeltaan hienompaa paperia. Tässä käytämme P120 Mirox-arkkia. Hio ensin käsin tasoite mahdollisimman lähelle oven pintaa. Harjaa välissä ylimääräinen hiomapöly pois. Jatka hiomista tuen kanssa Hiomatuen avulla varmistat, että hionta jäljestä tulee tasainen. Harjaa pinta välillä puhtaaksi. Jatka jälleen hiomista, jos pinta on vielä epätasainen. Tee loppuhionta Gratflex B240-hiomapaperilla. Harja pölyt pois vielä ennen maalaamista.